Hurhur Games on YouTube-kanava, joka on tunnettu Illuminati-videoista. Mutta olen tullut siihen tulokseen, että Hurhur Games on itse Illuminati, joka yrittää saada muita YouTubetaajia aivopestyä, että he tulisivat Illuminatiin. Ai et usko? No anna kun kerron. Hurhur Games on tehnyt videon, jossa hän reagoi muiden YouTubetaajien videoihin, jotka ovat samalla asialla kuin minä. Ilai yrittää bustata Hurhur Gamesin. Tuolla videolla on 15 876 löyttökertaa. 1 + 5 + 8 + 7 + 6 on 27, 2 - 7 on -5. Hurhur Gamesin videossa on 57 dislikeä. Luvussa 57 on numero 5, ja kun katsota kommentteihin, niin huomaat, että siellä on kommentoitu miinusmerkki. Sattumaako? En usko. Etkö vieläkään usko? Ei hätää, koska todisteita on tulossa. Hurhur Gamesin toisella kanavalla Ilai Taikuri Konde YouTube-kanavalla on video, jossa hän näyttää korttitemppu ja on VDlle. Hurhur Games on tehnyt myös videon, jossa hän väittää on VD olevan osa Illuminatia. Selkeästi hän yrittää tässä tapaamisessa saada on VD osaksi Illuminatia, mutta paikalla on liikaa todistajia, joten hän päättää hämätä heitä näyttämällä aikatemppuja. Tuossa videossa hän näyttää korttia Patakuningas. Kuningas on arvoltaan 13. Tiedätkö mikä rimmaa sanan 13 kanssa? Aivan oikein. Raitiovaunukaista. Kun poistamme sanasta raitiovaunukaista kohdat raitio ja kaista, jäljelle jää sana vaunu. Vauvat kulkevat vaunuissa. Hurhur Games on joskus ollut vauva. Vauvalla on 2 silmää. 2 jaettuna 2 on 1. Illuminatissa on 1 silmä. Joten tämä tarkoittaa, että Hurhur Games on Illuminati confirmed. Toivottavasti näet tämän videon Hurhur, että näet, ettet voi piiloitella enää salaisuuttasi.